Jes, olisiko tähän alkuun pitänyt ottaa sellainen intropätkä, ketä mä oon? Mä oon Viljami. Mä haaveilen kaikista isosta. Ja tää on ehkä yksi semmoinen projekti, millä mä koitan saada itsestäni enemmän irti, että mä saisin ja pääsisin kohti omia unelmia. Ja toivottavasti sä tykkäät tästä videosta. Kato edes jonkun verran, ja jos kiinnostaa, niin hei tykkäystä alle. Ja näin. Mennään videon pariin. Boom. Otetaan yhdeltä ihmiseltä, kenet mä tapasin tuossa kaupissa. Hän kuitenkin totesi, että hän muuttaa kohta takas Lahteen. Toukokuun puolesta välissä oli muuttunut tänne Tampereelle vasta Lahdesta. Ja nyt hän totesi sitten, että hän haluaa muuttaa takas Lahteen. Ja mä ajattelin, no mikäs sitten. Ja yksinkertaisesti koti-ikävä. Ja kommentoitte, että voi ihan hittoa, että jos se tuntuu oikealta päätökseltä, niin go for it. Että ei se mun mielestä sen kummempaa. Että jos no, hän vastasi sitten, että joo, niin tää on ollut vaikea päätös, mutta nyt on sellainen olo, että en ole valmis tähän. Ja mun mielestä niinhän se menee, että jos ei tunnu hyvältä, niin sittenhän muutokseen. Ja mun mielestä tää on ihan hyvä tämmönen mentaliteetti. Mä tykkäsin, mä halusin tämän vaan mennä tästä pois alta. Mun mielestä niin elämässä on ihan tarpeeksi paskaa, niin miksi tehdä sitä yhtään paskempaa? Totta kai taas tulee se, onko se, että valitteko sä helpomman reitin vai haastatko sä ittees, mutta sekin. Niissä on eri suhtimia. Yksi hyvä asia, minkä meidän äiti puhui mulle silloin, kun mä olin Intissä. Tää homma juttu alkoi siitä, kun mä tein porukat asuun Pomarkus lähellä Niinisalon, puolen tunnin matkan päässä. Ja mä aloitin siellä B-kauden, peruskauden, ja siellä meillä oli hyvä tupa. Meillä oli hyvä meininki. Käytiin iltavapailla sinne meillä saunumassa ja sitten mulla oli vähän mitä mä haluan tehdä, että mä halusin mennä kuljuaukkiin, mikä se on se kuljetuspuolena aliupseerikoulutukseen vai haluanko mennä sotilaspoliisiksi vai mitään muuta mulla oli sit siinä. Oli mulla sitten se kanssa, kun mä olin meidän kärkisotilassa. On tällainen, kun mä nyt niin ensimmäisen kerran tuli niin ajatus, että miksi ei olisi vain jäänyt. Mutta eihän sitä koskaan tiedä asioista, mitä tapahtuu. Ja mä halusin sen spolliksi, sotilaspoliisiksi. Mä hain sinne sitten. Mä ajattelin, kun kuitenkin on niin spolleja vartioissa ja sitten on totta kai, no siinä on se Säkylän-varuskunta sitten kanssa. Kun on niinku Porin prikaatteja, niin se oli Säkylä. Ja nämä kaksi niin muodostaa siis sen Porin prikaatti. Ja oletin, että sotilaspoliisikoulutus olisi myös tuolla Niinisalossa, mutta siinä oli se, että se KH-kausi pitää suorittaa Säkylässä. Mä ajattelin, että no niin sieltä varmaan tulee, että pääsee Niinisaloon suorittaa sen lopun. Mutta ei ole. Se koko koulutus oli Säkylässä, joka siis tarkoitti sitä, että mun kotimatka lisääntyi sitten tunnilla. Eli sitten se oli puolesta tunnista meni 1,5 tuntia. Plus sitten Niinisalossa oli paljon niin vanhoja tuttuja kavereita tällaisia. Niin oli helpompi olla siinä. Mutta sitten just, että no mä halusin tässä spolliyuttua, niin mä menin sitten sinne Säkylään. Meillä oli se vala. Sitten seuraavaksi, kun päästiin heti ekana kassulle, niin sitten piti pakata kamat ja lähteä sitten seuraavana aamuna. Ja sitten me lähdettiin ja sanottiin, että morjesta, että oli kiva tavata ja näin. Vähän oli haikea olo siinä, kun meillä oli oikeasti hyvä tupa siinä. Niin. Mutta mentiin sinne, minne haluttiin. Ja nyt kun päästiin sinne Säkylään, siellä alkoi KH-kausi. Ei ketään tuttu, koko hemmetin varuskunnassa.
loppujen lopuksi yksi tavattiin, vanha joukkuekaveri oli, mutta se oli ihan eri komppaniassa. Mutta onko se sitten väliä, en mä tiedä. Mutta sitten itse tuskailin sen koko KH-kauden ja sitten mä olin lopettanut lätkänkin siinä vaiheessa. Niin sitten mä rupesin miettimään, että no pitäisikö ottaa se lätkä kuitenkin rinnalle, että sieltä saisi ainakin iltavapaita ja pääsisi käymään niinku urheiluvapailla, reenivapailla. Ja no sitten mä otin yhteyttä onneksi, koska mä en tiedä mitä mä lätkän kanssa tällä hetkellä tekisin, koska mä nyt pelaan tällä hetkellä taas lätkää ja pyrkimässä ylemmälle tasolle. Katsotaan, jos se onnistuu ikinä. Niin. Ja aloitin siis sen lätkän ihan sillä paljon, että se menee aika nopeampaa sitten, kun se tuntui niin tuskalliselta ja sitten mä puhuin sitä meidän äitille. Mut sit totta kai sitten ajan myötä rupesi tulemaan hyviä kavereita sieltä niitin kautta ja KH-kausi oli vaikea yleisesti. Ja sitten taas vaihtui tupa, meillä tuli uusi tupa, mut sit rupesi pikkuhiljaa, kun tiesi, että KH-kausi, niin sit alkoi. Meillä tuli uudet alikit. No sit kaikki klikkas, ne hoisi homman tosi rennosti, kivasti ja näin, niin se oli tosi hieno juttu. Mut sitten oli vähän se tuska edelleenkin, plus meillä oli kaikki iltavapaat mennyt ja meillä oli loppu hyvin koko kuva. Haluaisin sanoa tässä vaiheessa, että ihan siis se, kun mä aloitin syksyllä, niin sit se on 9 kuukautta se koulutus, niin kun ne maaliskuussa loppui. Ja se vuoden vaihteen jälkeen varsinkin ja ennen vuoden vaihdettakin, niin silloin alkoi olla tosi jees. Silloin meni koulutus olla siellä. Ja nyt on kertauksessa oltu nähtykin näiden intekavereiden kanssa, niin on ollut tosi jees. Mutta se, mitä meidän mutsi silloin sanoi, liittyen asenteeseen, omaan asenteeseen niin yleisestikin eri asioissa. Ja mun mielestä se oli tosi hieno. Mä en muista sanastumalla mitä äiti sanoi, mutta se oli jotakuinkin niin, että mä voin tehdä sitä tosi raskasta, taikka sitten mä voin tehdä sitä kivaa, koettaa nauttia siitä. No, mulla oli intis ylipäätänsä oli se, että nautitaan vaikka hampaat hirveästi. Mun mielestä me mentiin ihan B-kaudella siihen. Mikä ehkä sitten taas toi mulle sen, että yksikön, mikä se olisi, kärkitaistelijan nimikkeen, mistä vaan tää skappari sanoi mulle, että sä et tuu tällä hetkellä välttämättä tiedä mitä se merkitsee, mutta myöhemmin tuu ymmärtämään sen. Kyllä mä pikkuhiljaa on koko ajan enemmän fiilaamaan sitä, että jotain on tehnyt oikein. Ja sit se katosi siinä KH-kaudella, mut sit kun meidän muutti sanoi just, että hei, sä voit tehdä sen oikeesti hankala, että miettiä ja tuskastuu ja olla tällä, että voi hittoa, kaikki on tällä huonosti. Tai sit sä voit vähän koettaa nauttia siitä, yrittää nauttia siitä. No näiden sanojen jälkeen niin yllättäen mä reflektoin vähän itteeni, reflektoin näitä ajatuksia ja sen jälkeen se oli aika jees. Niin mun mielestä toikin on se just se aspekti, mikä täytyy ottaa elämässä taas, on se, että jos on joku vaikea hetki meneillään, että miten sä otat sen. Sama tuli vastaan Instagramin reelseissä, kun siellä mulla nykyään pyörii aika paljon motivaatiojuttuja ja sieltä tuli just vastaan se, että jokainen ihminen haluaa olla kärsivällinen, haluaa olla ymmärtäväinen, haluaa olla empaattinen ja näin. Niin se, että mitä sä teet, että sä saavutat ne. No sit sun täytyy hetken odottaa, että sä et saa kaikkea heti empaattinen. No sit sun täytyy vähän ehkä itse kokea pahaa kautta mitä kautta sit sä voit tuntea näitä tunteita. Että sulla itsellä on pakko olla se, tulla se huono tunne. Vähän vastoinkäymisten kautta oppia se, että sä opit esimerkiksi kärsivälliseksi sillä, että sä saat kaiken ja heti saat lapsen aina kaikki lelut ja nää aikuisies kanssa. Niin se mun mielestä on aika vahva juttu, että jos ihmiset ymmärtäis sen, minä mukaan lukien, oikeesti ymmärtäis, kyllä mä sen ymmärrän, mutta en sisäistä tietyllä tavalla. Niin se on ehkä se juttu, että kun niitä oppisi sillä tavalla käsittelemään, niin sit voisi oikeasti ihmiset saavuttaa paremmin näitä kaikki omia haaveitansa, unelmia, haavetaitoja ja tämmösiä
mun mielestä nämä niin on vähän käsi kädessä ja kaikki niin nämä itsensä kehittämisjutut, kaikki minne sä haluat mennä oikeasti oman tunnella, miten sä saat saavutettua ne oikeasti, niin on just vaatii sitä niin reflektointia tosi paljon. Hyvä, se ottaa vielä. Mulla olisi muutama teema, mitä mä ehkä haluaisin puhua vielä, mutta pidetään tää lyhkäisenä, että mä saisin oikeasti näitä säännöllisesti julki. Ja että mun riittää aiheet seuraavalle kerralle. Jotenka jätetään tää tällä kertaa tähän. Eli täytyy varmaan pitää nopeina tää näitä tallentava. Toivottavasti se tallentuu edellisen, mutta siis kiitos kun katsoit tämän videon. Jos oikeasti eksyt tänne asti, eksyt tämän videon, katsoit tänne loppuun asti, tosi hienoa, mä tykkään oikeasti, se merkkaa mulle tosi paljon. Ihan sama vaikka siellä olisi yksi ruudun takana. Jos oikeasti tykkäsit teemasta, haluat jotain lisää tämän kaltaista, haluat, että mä kehityn näiden videoiden kanssa, jotta sä saat itselle kanssa lisää niin kuin kiinnostavaa sisältöä, niin tykkää ja ota kanava haltuun ja mennään näillä eteenpäin. Se on moro!